Mä itse pelasin säbää aika monta vuotta ja mun kaverin jalka sit osu veskarin jalkaa, ja se kompastu siihen. Ja kaatu otti käsillä vastaan ja mä niinku näin, se näytti ihan sellaiselta perus, että sä vaan vähän kaadut et ja et sä kerät itse sitten sen sit se on niinku mahalla. Ja. Ei sano mitään, ei mitään, se kääntyy ja kattoo vaan, että se ihan sille tyhjällä katseella. Vähän niinku järkyttynyt, joo. Mä katon se kättä ja äijä rehellisesti, se näytti kuin boomerangilta se niinku käsi mä vaan huudan meidän valmentajalle, että tuu tänne, että tuu tänne. Ja sitten jengi luulee, että mä niinku pelleilen. Kaikki mm -hmm. on vaan mitä, mitä. Ja sitten yksi vanhempi sit soitti siitä heti. Lans 112, ja niitäkin ilme. Ne ensihoitajat, jotka tuli siihen, ne oli silleen, okei. Okay. Ja se oli siis ihan, se oli kuin bumerangi, siis sellainen ja. kolmio ja. tossa noin. Tai kolmio, kuin siis kulma. Uff. Uh.